Aurinko paistaa tuolla. Joulupukki ei ollut kotona. Joo. Thank you.
saata, mitä mielessä viittuisinkaan. Tiesit vain, et iäks men, tunturihin sydämeni, eikä pala sieltä. Saariselta edessä. Poika on pohjoisten. Yrttävässä kesäyössä ja seinäkiven alta kuulin äänet pahisten ja aikaita kanoita rummun hiljaa kumisten. Poika on pohjoisten suurten metsien ja mä kuulin. Tulkaa tänne lähemmäksi, niin sieltä tulukaa. Tulukaa, tulukaa. Jää kuuntelemaan vaan sitä. Kyllä nuo tytöt ihan kilttiä on, vaikka niitä on millään monta. No, yksi on pieni, se on tämän kesän tai keskimmäinen. Nyt ne pistää juoksuksi. Ei, kun ne tulee tänne. No niin, nyt et si- joo, joo, siellä... Joo, niin ne menee tuonne. Mä en nyt pompata.